Eilen puhuin teille siitä, mitä Jeesuksen ristin kuolema on ansainnut meille. Ja sitten kun tilaisuuden jälkeen huomasin siinä asiassa vähän toisenlaisen näkökulman, nimittäin sen, että nämä 9 asiaa, joista siinä eilen puhuin, tai 8 asiasta, ja voitaisiin ymmärtää toisaalta myöskin niin, että Jeesuksen Kristuksen ristin kuolemassa ja ylösnousemuksessa otettiin huomioon ihmisen ainakin 9 erilaista tarvetta, johon psykologia ei voi antaa vastausta, mutta Jeesuksen ristin kuolema ja hänen ylösnousemuksensa antavat vastauksen tähän, nimittäin syntien anteeksi saaminen. Sitä kaikki ihmiset kaipaavat. Jos eivät ymmärrä sitä anoa Jumalan edessä, niin sitten me tarvitsemme toinen toisiltamme anteeksi saamista. Ei ole hyvä elää, jos tietää jonkun kantavan kaunaa meitä kohtaan. Sitten risti vastaa meille myöskin terveyden kaipuuseen. Hänen haavojensa kautta olemme parannetut. Kolmanneksi, se antaa vastauksen meille hyväksytyksi tulemiseen. Jokaisella ihmisellä on tarve tulla hyväksytyksi. Risti antaa tähän vastauksen. Hän, joka ei synnistä mitään tiennyt, hänet tehtiin meidän tähtemme synniksi, että me tulisimme hänessä Jumalan vanhurskaudeksi. Sitten risti antaa vastauksen myöskin turvattomuuden tunteeseen. Jeesus otti kaikki meidän kirjuksemme päällensä, että me saisimme varmuuden ja turvallisen elämän. Risti ja ylösnousemus antaa vastauksen myöskin alemmuuden tunteeseen. Jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Olemme saaneet uuden minäkuvan. Risti antaa vastauksen myöskin häpeän tunteeseen. Se parantaa meidän häpeän tunteemme. Sitten 7. Siinä on vastaus myöskin meidän puutteisiimme. Hän tuli meidän tähtemme köyhäksi, että me hänen köyhyydestään rikastuisimme. Risti antaa vastauksen kuoleman pelkoon. Hän kukisti kuoleman ja toi valon elämän ja katoamattomuuden evankeliumin kautta. Ja 9. Risti antaa vastauksen siihen, että menneisyys on selvitetty. Halleluja. Nyt voisin pitää uudelleen sen saman saarnan tästä näkökulmasta, mutta en nyt sitä tee kuitenkaan. Englannin kielessä tätä perjantaita kutsutaan Good Fridayksi, siis hyväksi perjantaiksi. Ja täällä Luukaan evankeliumin luvussa 22, jakeessa 7 sanotaan näin. Sitten tuli se happamattoman leivän päivä, jona pääsiäislammas oli teurastettava. Luin tätä eilen aamuna kotonani ja rupesin pohtimaan tätä jaetta, ja sitten tutkin joistakin kommentaareistakin, mitä nyt tuolta Googlesta löysin, niin niissä selitettiin tätä asiaa, kuinka tämä pääsiäislammashan teurastettiin Ahibkuun 14. päivä. Me emme tarkalleen tiedä, oliko se perjantai-päivä vai jotkut ovat sitä mieltä, se saattoi olla keskiviikkokin tai torstai. Mutta se ei nyt ole oleellista. Se oli joka tapauksessa Ahibkuun 14. päivä. Ja jos joku osaisi sitten jäljittää tämän päivän sinne Mooseksen aikoihin, tai siis Jeesuksen aikoihin asti, niin sinä ehkä löytäisi sen vastauksen. Mutta tyytykäämme siihen, että se joka tapauksessa tapahtui. Happamaton leipä valmistettiin 13. päivä.
Ja sitten tämä varsinainen happamattoman leivän juhla, joka kesti 7 päivää, niin se alkoi sitten 15. päivä Ahib-kuuta. Mutta nyt en puhu siitä sen enempää, vaan luen täältä hebrealaiskirjeen 10. luvusta alusta 4 ensimmäistä jaetta Jeesuksen nimessä. Laissa oli siis tulevan hyvän varjo, ei itse asioiden olemusta tai todellisuutta. Siksi se ei voi koskaan jokavuotisilla uhreilla, joita jatkuvasti uhrataan teidät täydelliseksi niitä, jotka lähestyvät Jumalaa. Eikä näitä uhreja olisi lakattu uhraamasta, jos niillä, jotka Jumalaa palvelevat jo kerran puhdistettuina, ei olisi ollut enää mitään syntejä tunnollaan. Mutta uhreissa on jokavuotinen muistutus synneistä. Mahdotontahan on, että härkiin ja pukkiin veri voi ottaa pois syntejä. Lukiessani tätä Raamatun kohtaa muutamia vuosia sitten, niin minä havahduin erääseen asiaan, jota en ollut pohtinut aikaisemmin, vaikka se on tuttu asia. Nimittäin siihen, mitä varten vanhassa testamentissa uhrattiin näitä uhreja. Sinä sanot, että niitä uhrattiin muun muassa syntien sovittamiseksi oikein. Mutta niitä uhrattiin kuitenkin aina uudelleen ja uudelleen. Siis tämä uhri ei ratkaissutkaan sitä asiaa, koska seuraavana vuonna täytyy tehdä sama rituaali. Ja kun luin tätä Raamatun kohtaa, niin minä huomasin erään asian. Että vanhan testamentin uhrien se oikea tarkoitus oli kuitenkin tehdä uhraaja täydelliseksi omassa tunnossaan, vaikka se ei onnistunutkaan siinä. Mutta sen tarkoitus oli tämä, että kun ihminen kerran uhrasi tämän syntiuhrin tai polttouhrin, niin hän olisi omassa tunnossaan kokenut täydellisen hyväksymisen Jumalan edessä. Eikä ole mitään muistoa enää synneistä ja synnin tunnosta. Ja tätä lukiessani minä huomasin, että mehän elämme nykyajan kristityt usein vanhassa testamentissa. Vaikka onkin tullut jo täydellinen uhri, niin me siitä huolimatta elämme huonouden ja kurjuuden tunnossa. Oman viheliäisyyden ja kelvottomuuden tunnossa. Tämä on vanhaa testamenttia. Onko joku teistä kokenut tämmöistä? Tulkaa uuteen testamenttiin. Tämä on vanhaa testamenttia, veli. Tuli parempi uhri, jonka tarkoitus oli poistaa meiltä huonouden ja kurjuuden ja kelvottomuuden tuntu. Ja sen tähden Jeesuksen ristin työn ymmärtäminen on avain kaikkeen hengelliseen elämään. Mitä hän teki meidän puolestamme? Tällä 10. luvussa sanotaan näin. Tämän tahdon perusteella, niin luenpas 9. jakeen, katso, minä tulen tekemään sinun tahtosi. Hän poistaa ensimmäisen asettaakseen toisen. Siis se entinen järjestelmä poistettiin ja tuli uusi järjestelmä tilalle. Ja sanotaan, tämän tahdon perusteella me olemme pyhitetyt Jeesuksen Kristuksen ruumiin uhrilla kertakaikkisesti. Ja 14. jae sanoo, sillä hän on yhdellä ainoalla uhrilla tehnyt
pysyvästi täydelliseksi ne, jotka pyhitetään. Siis usko ei ole sellainen tunne, että nyt tuntui hyvältä tänään. Mutta kun lähden kokouksesta, niin se tunne menee pois ja taas tuntuu pahalta. On tehnyt pysyvästi täydelliseksi, jos sinä omistat uskolla tämän. Tämä on evankeliumia. Tämä on uutta testamenttia. Sinun ei tarvitse kantaa huonommuuden tunnetta, alemmuuden tunnetta, huonoa minäkuvaa itsestäsi. Uskomalla Jeesuksen Kristuksen uhriin sinä voit saada sisimpääsi kiitollisuuden, että minä kelpaan Jumalalle tämän uhrin ansiosta. Voitko sanoa halleluja? Olin tuolla yksillä raamattupäivillä tuolla Mertion rannassa muutama vuosi sitten ja puhuin siellä näistä asioista. Niin yksi vanha mies tuli sitten sen tilaisuuden jälkeen, siellä raamattupäivät, se vanha mies tuli tilaisuuden jälkeen ja sanoi, että nyt minulta meni kaikki usko. Näinkin voi käydä, kun kuuntelee vääriä puhujia. No niin, mutta minä ymmärsin, että mistä tämä kenkä kiikastaa. Minä sanoin hänelle, että kuule, odota, kun tulee sopiva väliaika, niin keskustellaan näistä asioista. Ja kun väliaika tuli, niin meni eräseen huoneeseen. Ja minä selvitin sitten hänelle, kuinka Jumala hyväksyy meidät tämän uhrin ansiosta. Nimittäin Aabelista sanotaan täällä näin, hebraiskirjan 11. luku ja 4. Uskossa uhrasi Aabel Jumalalle paremman uhrin kuin Kain. Uskon kautta hän sai todistuksen, että hän oli vanhurskas, kun Jumala antoi todistuksen hänen uhrilahjoistaan. Siis Jumala hyväksyi Aabelin hänen uhrilahjansa perusteella. Ei hänen moraalisen kuntonsa puolesta, vaan sen uhrilahjan puolesta. Ja kun sitten rukoilimme tämän veljen kanssa yhdessä, niin hän alkoi vuolaasti kiittämään ja ylistämään Jumalaa. Hän asui jossakin tuolla Ruotsissa, oli jo vanha mies, ja hän pääsi harvoin kuuntelemaan Jumalan sanaa, mutta sillä kerralla hän sai suuren avun. Ja hän sanoi sitten vielä minulle, että kumpa saisin lisää tätä. Niin, kuule, jospa me pääsisimme uskomaan siihen, mitä Jeesus teki. Niin. Ei tämä hengellinen elämä ole pelkästään sitten meidän ponnistelua. On hyvä tietysti jo ahkeroida raamatun lukemisessa ja kaikessa, mikä on Herran tahto. Mutta ei se ole siitä kiinni. Jeesuskin teki jotakin. Ja hän teki sen pääosa, jonka me omistamme uskolla. Sitten toinen esimerkki. Niin, on teki mieleni oikeastaan siis puhua näistä varjoista. Täällä nimittäin sanotaan Kolossalaiskirjeen toisessa luusiakässä 17 näin, että nämä vanhan testamentin toimitukset, syömiset ja juomiset ja uuden kuin sapatin viettämiset sun muut, ne olivat vain varjo siitä, mikä oli tulossa. Mutta todellisuus on Kristuksessa. Ja kun vanhan testamentin papit toimittivat näitä temppelipalveluksia, niin heillä oli hyvin tarkat määräykset, miten kaikki on suoritettava. Mutta eivät he ymmärtäneet sitä todellista sisältöä, joka näihin Jumalan palveluksen rituaaleihin kuului. Kun he sytyttivät kynttilän siellä, seitsemän haaraisen lampun, niin eivät he sitä vielä ymmärtäneet, mitä tämä oikein todellisesti tarkoittaa. Tai kun pappi laittoi semmoisen hatun päähänsä, jossa luki Herralle pyhitetty, ja monia muita toimituksia, niin eivät he näitä ymmärtäneet.
He elivät varjoissa vielä. Mitä tarkoittaa sapatin viettäminen? Uudenkuun viettäminen ja niin edelleen. Näitä oli hyvin paljon siellä vanhassa testamentissa. He elivät varjoissa. Ja myöskin nämä uhritoimitukset olivat varjoja. Ja niin kuin tässä jo vähän vihjasin siihen, niin me kyllä elämme jossakin suhteessa, että aina tietyissä varjoissa, koska meidän Jumalan tuntemisemme, Raamatun tuntemisemme, Jeesuksen tuntemisemme, ymmärryksemme on aina vajavaista tässä maailmassa. Paavelikin sanoi siellä, että minä tunnen vajavaisesti. Kerran minä tunnen täydellisesti, niin kuin minut täydellisesti tunnetaan. Mutta Jumalan pyhän hengen tarkoitus on johtaa meidät varjoista todellisuuteen. Omistamaan se todellisuus, mikä näissä esikuvissa oli. Sitten minulla on toinen esimerkki täällä. Otan hebraiskirjan 9. luvusta jakeesta 6 eteenpäin. Kun nyt kaikki näin on järjestetty, papit käyvät joka päivä ilmestysmajassa etumaisessa osassa toimittamassa Jumalan palvelusta. Mutta majan toiseen osaan menee ainoastaan ylipappi kerran vuodessa mukanaan verta, jonka hän uhraa oman itsensä ja kansan tahattomien syntien tähden. Näin pyhä henki osoittaa, että tie kaikkein pyhimpään on osoittamatta niin kauan kuin majan etumainen osa on vielä olemassa. Tämä on nykyistä aikaa tarkoittava vertauskuva. Sen mukaisesti kyllä uhrataan lahjoja uhreja, mutta ne eivät voi tehdä uhrajaa omassa tunnossaan täydelliseksi. Nämä menot, kuten ruuat, juomat ja erilaiset pesutkin, ovat vain lihan sääntöjä, jotka ovat voimassa uuden järjestyksen aikaan asti. Nyt kun ajattelemme, jos sä olet lukenut vanhan testamentin Jumalan palveluksen, siellä oli siis semmoinen temppelirakennus, jossa oli 2 huonetta ja sen rakennuksen ulkopuolella oli tämmöinen piha, jota kutsuttiin esipihaksi. Ja tällä esipihalla sitten, tällä pihamaalla, oli tämä polttouhrialtteri, jossa poltettiin näitä uhreja, tuliuhreja. Ja sitten nämä papit saivat mennä siihen etumaiseen majaan, siis tavalliset papit joka päivä. Mutta ylipappi sai mennä sinne sisemmäiseen osaan, jossa oli liiton arkki ja Jumalan sekina, Jumalan kirkkaus. Hän sai mennä sinne vain yhden kerran vuodessa, suurena sovituspäivänä. Siis tässä nyt huomaamme näitä varjoja. He palvelivat varjoissa. Esipihalla tässä etumaisessa huoneessa ja sisimmässä huoneessa. Nyt tämä muistuttaa meitä erässä mielessä siitä, että ihminen on Jumalan temppeli. Meissä on 3 osaa. Esipiha on tämä ruumis. Tämä etumainen huone tarkoittaa meidän sieluelämäämme, ymmärrystä, tunteita ja tahtoa. Ja sisemmäinen huone, se kaikkein pyhin, tarkoittaa ihmisen henkeä. Ja nyt meillä on suuri vaara, veljet ja sisaret, siinä, että me palvelemme Jumalaa ainoastaan tällä esipihalla, ruumiillisesti. Teemme ristimerkin otsaan tai jotakin muuta tällaisia ulkonaisia toimenpiteitä. Tai sitten meillä on mahdollisuus, että me palvelemme vain sielullisella tasolla Jumalaa. Välistä haltioidumme, tunteet heittelevät meitä milloin mihinkin. Sielullisuuteen kuuluu siis tämä tunne-elämä, järjenvarainen toiminta, joka sinänsä on hyvä. Tunteetkin ovat Jumalan luomia. Samoin sitten
sitten järki, järkikin on hyvä olemassa, mutta hyvin paljon Jumalan palvelusta tapahtuu seurakunnissa ja myöskin tietysti viime kädessä meidän omassa elämässämme tällä sielullisella tasolla. Ja me emme pääse kosketuksiin sen kaikkein pyhimmän kanssa, sen Jumalan hengen kanssa. Ylipappikin sai mennä yhden kerran vuodessa. Ja jos meiltä kysytään sitä, milloin sinä olet saanut ja milloin minä olen saanut kosketuksen kaikkein pyhimpään, siihen Jumalan läsnäoloon, niin voi olla, että sä joudut sanomaan, että en nyt muista, olisiko ollut viime vuonna. Täällä sanotaan 10. luvussa näin. Meillä, veljet, on siis rohkea luottamus siihen, että Jeesuksen veren kautta meillä on pääsy kaikkein pyhimpään. Uutta ja elävää tietä myöten, jonka hän on vihkinyt meille esiripun, se on hänen lihansa kautta. Koska meillä on suuri pappi Jumalan huoneen haltija, astukaamme esiin vilpittömin sydämin täydessä uskon varmuudessa, sydän vihmottuna puhtaaksi pahasta omasta tunnosta, ja ruumis puhtaalla vedellä pestynä. Uusi liitto on parempi kuin vanha liitto. Nyt meillä ei ole jotakin semmoista erityistä pyhää temppelirakennusta, jossa on sitten sisemmäinen huone, jonne vaan saa vaan joku pappi käydä siellä suitsuttamassa kerran vuodessa. Ei, meillä on nyt kaikilla pääsy kaikkein pyhimpään, Jumalan läsnä. Ja kun sinä luet uutta testamenttia, niin sieltä käy selvästi ilmi se, että Jumala on tarkoittanut meidät siihen, että meillä on sisimmässämme oikea Jumalan tuntemus. Ja meillä on kosketus Jumalaan. Me pääsemme maistamaan Kristuksen todellisuutta elämässämme. Emmekä jää sinne esipihalle. Ja taikka vain sielullisella tasolla tunteilemaan ja fiilistelemään ja järkeilemään, vaan sinä, joka olet joskus kokenut elämässä sitä, tiedät, mistä minä puhun. On suurenmoista, että Jumalan henki tulee meidän ja johdattaa meidät Kristuksen luokse. Hän on se kaikkein pyhin. Jeesus on se todellisuus tässä kaikessa. Ja hän odottaa meitä armoistuimella. Tulkaa kaikki janoavaiset. Tulkaa tänne. Hienoa olla Uudessa testamentissa. Sitten niin Jeesuksessa on tullut tämä todellisuus. Hän on meidän ravintomme. Hän sanoi, minä olen elämän leipä. Hän on meidän valomme. Minä olen maailman valo, hän sanoi. Hän on meidän rauhamme. Hänessä meillä on anteeksi saaminen joka päivä. Hänessä on viisauden ja tiedon aarteet kätketty. Paavali kirjoittaa kolossalaiskirjeessä, että tämän minä sanon teille, ettei kukaan pettäisi teitä suosottelevilla puheilla, sillä hänessä asuu jumaluuden koko täyteys ruumiillisesti. Jeesus on se todellisuus, jonka yhteyteen pyhä henki johdattaa meitä tuntemaan, syömään, syökäämme ja juokaamme. Jeesus sanoi, minä olen elämän leipä. Siihen aikaan muuten, kun näitä kaatumisia esiintyi kokouksissa, niillä ylivainio tilaisuuksissa ja muidenkin. Minunkin kokouksissani kaatui joskus ihmisiä. Eräskin henkilö kaatui niin yleisen rukouksen aikana, että ambulanssilla piti viedä sairaalle, vaan kaatui kivilantialle. Mutta sanoin kerran eräälle siskolle, että minä en ole koskaan kaatunut, kun minun puolestani on rukoiltu.
niin hän surkutteli minua, että etkö sinä ole kaatunut. Ikään kuin minä olisin jäänyt jossakin kallisarvoisesta paitsi. Sitä ajattelin jälkeenpäin, että vaikka minä en ole kaatunut, niin minulla on Jeesus. Ja minä pärjään erinomaisen hyvin, kun minulla on Jeesus. Ja sinä pärjäät. Älä etsi näitä ilmiöitä. Etsi, opi tuntemaan Jeesusta. Et tarvitse koskaan pettyä. Sitten muutama sana vielä lopuksi tästä ehtoollisesta. Jeesus sanoi näin ehtoollista asettaessaan Matteuksen evankeliumin 26. luvussa näin, että tämä on minun vereni, liiton veri, joka vuodatetaan monen edestä syntien anteeksi saamiseksi. Katolisessa kirkossa ja luterilaisessa kirkossa on paljon keskusteltu siitä, että millä tavalla Jeesus on läsnä tässä ehtoollisessa. Ja ehtoollisleivässä ja ehtoollisviinissä. Ja katolisessa kirkossa on oma uhrimessunsa ja oma oppinsa, joka tähän liittyen luterilaiset eivät ole aivan samaa mieltä asiasta, mutta sen minä kuitenkin ymmärrän, että Jeesuksen läsnäolo ei ole tässä leivässä ja viinissä itsessään. Jos ihminen, joka ei tiedä yhtään mitään evankeliumista, hänellä ei ole koskaan kuullut kerrottavan Jeesuksesta, niin vaikka hänelle annetaan ehtoollisvälineet nautittavaksi, niin ei näistä välineistä se voima lähde häneen. Sä ymmärrät tämän. Mutta Jeesus on kuitenkin läsnä ehtoollisessa siinä mielessä, kun me ymmärrämme, mitä tämä ehtoollinen oikeasti merkitsee, emmekä jää varjoihin. Emme jää tähän ulkonaiseen toimitukseen, vaan ymmärrämme, mitä leipä ja viini oikeasti tarkoittavat. Jeesus sanoi, joka syö minun lihani ja juo minun vereni, sillä on iankaikkinen elämä. Ja se leipä, jonka minä annan maailman puolesta, on minun lihani. Ja Jeesus on läsnä tässä ehtoollisessa joka tapauksessa. Tiedättekö kuinka? Hän lähetti pyhän hengen. Helluntain päivänä Jumalan henki tuli seurakunnan päälle. Ja pyhä henki on se tekijä, joka tuo Jeesuksen meidän lähellemme. Halleluja. Vietäkäämme siis juhlaa, ei vanhassa hapatuksessa, ilkeyden ja pahuuden hapatuksessa, vaan totuuden ja puhtauden happamattomuudessa. Onhan meidän pääsiäislampaamme teurastettu. Tämä on pyhä hetki meille. Jumalan kansa on tullut viettämään ehtoollista Herran ristin kuoleman ja ylösnousemuksen muistoksi. Ja itse Herra on meidän keskellämme pyhän henkensä voimalla. Näkymättömänä hän liikkuu täällä ja hoitaa meitä. Hän parantaa meitä. Hän ravitsee meitä. Kuule, sinä voit kokea täällä hengessä, kuinka Jumalan voima koskettaa sinua tänään. Ja sä olet kosketuksissa ja me olemme kosketuksissa yliluonnollisen kanssa. Jeesuksen kanssa, joka ristiin naulittiin, mutta joka nousi ylös kuolleista kolmantena päivänä. Halleluja. Ylistetty olkoon Herran nimi. On hienoa olla uskossa. Joo. Oletko samaa mieltä?
Joo. Oi kiitos Jeesus verestäsi. Kiitos ristin kuolemastasi. Kiitos syntien anteeksi saamisesta, sovituksesta. Kiitos, että sinun uhrisi riittää meille. Tässä on edessäni Jumalan lammaslauma, jonka puolesta Jeesus antoi oman verensä. Älä enää syytösten alla. Älä kaivele omaa itseäsi. Usko tähän uhriin, jonka perusteella Herra hyväksyy sinut. Aamen.